Jalkapallon Englannin valioliigan pohjasakista pois pyrkivän Newcastle kohensi asemiaan, kun se kukisti lauantaina pahimpiin kilpailijoihinsa lukeutuvan Southamptonin 3-0, 2-0. Newcastle kasvatti eronsa Southamptoniin 4 pisteeseen. Southamptonin manageri Mauricio Pellegrino pettyi omiensa suorituksiin. Alkuminuuteilla syntyneellä ensimmäisellä maalilla oli valtava vaikutus pelaajiimme, henkijoukkuessamme oli todella huono. Meillä on vielä jäljellä 8 peliä ja olemme elossa, mutta tänään oli vaikea päivä, Pellegrino tuumi bbc.comille. Newcastlen brasilialaislaituri Kennedy rokotti Southamptonia jo toisella minuutilla ja iski avausjaksolla toisenkin maalin. Toisella jaksolla Newcastlen kolmannen täysosuman viimeisteli Matt Ritchie. Brasilialaislaituri Kennedy teki lauantain ottelussa kauden ensimmäiset liigamaalinsa. Putoamista vastaan taisteleva West Bromwich hävisi Leicesterille 1-4 ja on jo 8 pisteen päässä viimeisessä säilyjän paikassa kiinni olevasta Southamptonista. Crystal Palace nöyrtyi Ökhelsealle maaleen 1-2 ja on kerännyt pisteen Southamptonia vähemmän. Chelsea on sarjassa 5. ja kavensi eronsa 4. olevaan Tottenhamiin 2 pisteeseen. Rashford antoi näyttöjä. Manchester United voitti Liverpoolin 2-1, 2-0 ja vahvisti kakkossiaansa. Hyökkääjä Marcus Rashford viimeisteli 2 maalia ensimmäisellä jaksolla. Liverpool ei saanut yllätettyä Manun maalivahti David De Gea, mutta Manutoppari Eric Bailly yllätti espanjalaismaalivahdin Liverpool-pelaajien puolesta. Bailly yritti katkaista Sadio Manen keskityspallon, mutta ohjasi pallon omaan maaliin toisella jaksolla. Toisella jaksolla Liverpool kontrolloi peliä ja painoi päälle. Jürgen Klopp yritti vaihdoilla saada otetta pelistä. MANUn päävalmentaja Jose Mourinho viittasi Viasatin haastattelussa Liverpool-Luotsin tekemisiin. Manu kasvatti eronsa 3. olevaan Liverpoolin 5 pisteeseen. Matkaa kärkijoukkue Manchester Cityyn on 13 pistettä. Olimme hyvin mukana lopun erikoistilanteissa ja ansaitsimme voiton, Mourinho tuumi, STT Petteri Ikonen.